Joo, tässä mulla on nyt tämmönen musta avantrake maski mersu. Tämä on ihan ostotavara, että ei oo ite värketty ja tämä on ihan tyylikkään näköinen. Tähän pitää tuo tähtiviritte ja tähti laittaa tuosta maskista ja tuikkallaan tämmönen paikallu. Eipä tässä tänään oikein oo tullut mitään. Eipä tässä tänään vielä ihmeitä oo tullut kuvailtu, että tuota. Sekin on tullut postiin se. Öljypohja on tullut posti, mutta en kerennyt hakea vielä, että pitää huomenna käydä hakemassa. Ja tiiviste, jos saat vielä, niin sitten öljypohjan tiiviste, jos kerkiä se tulla Motonetista tälle viikolle, niin en tiedä jopa viikonloppuna, jos sitten laittaisi kuntoon sen. Ja minä tunne emänä isän luomaan laittamaan, että sillä on vehket, niin isänsä, niin se emänä isä neuvoo mulle, miten se tehdään. Minä ennen tuommoista vaihtanut, niin se neuvoo ja minä vaihan. Ehkä se on hyvä sillä, niin se oppii sitten itse laittamaan. Näin poispäin. En tiedä, kestääkö hermo sitten, mutta se on sen ajan murhe. Potullahan välillä aina tuo hermo pallaa, että välillä on vähän herkässä sytty, mutta eipä se mitään. Kylläkö se pottukora suurimmassa osassa positiivinen on ja hyvällä mielen, mutta kaikillahan se pallaa hermo, minkäs pittu sille mahtaa. Ja nimenomaan minä haluan aina näette videossa, että silloin kun hermo pallaa ja minua pituutta, niin silloin minä sanon sen jo näin, että aina näet, että ne tunnelmat, mitkä sillä hetkellä on. No niin, ja tervetuloa pottukoiran pajaosuuteen, remonttiosuuteen tänä päivänä, 21. päivä elokuuta. Mikä sehän on 8 mm systeemi, millä tämä lähti irvittämään maassa. Tämä on vittu muuten maksimakasiinista ostettu rääkkäsarja, että niinköhän kestää. Noin! Noin on maski. Pitää vaihtaa maski tuossa. Ai joo. Nyt pistät videon. Minä en lääkä. Minäpä haastattelen sinua. Katoppa. Minäpä haastattelen. Terve, mitä kuuluu? No eipä mitään. Nyt on tähti paikalla. Kyllä minä sitä joku tuossa vietämään jonkun aikaa tuohon. Vittu, minä siinä semmonen joos pitää virittää, niin jonkun aikaa meni, mutta ei nyt kehtoo koko savotta tätä laittoon videolle, että meni varmaan puoli tuntia, kun vittu sain tähän tuohon takaisin. Mutta nyt lähdetään kiinnittämään maski takaisin. No niin, nyt on maski paikalla. Semmonen se on. Joo, katsottapas nuo postit. Kävin tuolla postissa, niin siellä on kirjeitä tullut. En muistakin, että se on nyt se posteresante on se. Posteresante on se, mihinkä niitä lähetettiin ja se löytyy tuolta videon kuvasta aina ja näin poispäin. Hei pottukoira, terveisiä Kokkolasta. Oot aika veikeän muikea jamppa. Kiitokset hauskasta videosta. Keep up the good work. Terveisin Pimpsaloora. Hei, teillä on joku Pimpsaloora laittanut kortti. Terveisiä vaan Pimpsaloorolle. Ja sitten on toinen kirje tuossa ja mitä? Minkä minä mahan, jos Pimpsaloran kirje laittaa? Minkä minä mahan, jos Pimpsaloran on laittanut kortin? Minkä minä mahan? Saa näyttää videolla. Morjesta pottu. Aattelin lähettää sulle vähän fanipostia. Toivottavasti massalle tulee käyttöä ja fannarit kelpaa. Eiku fanart kelpaa. Olet mielestäni paras blogaaja ja olet ensimmäinen tubettaja, jolle lähetän fanipostia. Jatka samaa rataa. Muistahan urheilun ohessa myös naida.
Ja tuleeko sinulta vielä Steamia vai oletko lopettanut sen kokonaan? Joo, elikkä en ainakaan tällä hetkellä ole mitään Steam-hommia, pelihommia tehnyt. Terveisiä 15-vuotias Aapro. Minä en nyt tiedä, onko tämä Aapro vai Aaro vai mikä tämä on. Etelä-Savosta. Rantasalmelta. Juu, ja laittelehän tarroja tänne päin tulemaan. PS-kuva on tehty taiteellisia näkökulmia käyttöön. Ja vielä trolleille erikoisterviset Jyrsike Kulli. Niin, trollit. Voi Jyrsiä tietenkin sitä Kullia niin kuin tähän asti. Että, Mikäs kaveri tämä on? Kukahan tuo olisi? Onko tämä joku intian? Ei tästä nyt ota silleen, että onko se tämmönen pitkä tukka ja nui. Joo. Aapro. Onko tämmönen nimi kuin Aapro? Kai se on Aapro. Pistetään Aaprolle tarroja sitten kun niitä tulloja. 75€ Aapro. Ei teidän tarvi nää paljon rahoilla tätä Mutta iso kiitos. Iso kiitos tuas rahoista niin niille tullut kyllä käyttöön, että tuossa kun nyt kaikkea öljypohjia sun muuta joutu, niin rahoille tullut käyttöön. Iso kiitos Aaprolle ja ja kaikki nämä postit minä säilytän, että kaikki postit säilytettä, että niin. Joo, ja siinä kun on se yksi video, missä minä laitan niitä 10 vuotta vanhoja pätkiä, niin eipä ne 10 vuodessa hirveesti kuijet ja jutut on mulla muuttunut, että niin. Oliko minä siinä niissä videossa parikymppinen, vähän päälle parikymppinen. Siinä taas olla, siinähän minä taisin sanonkin yhdellä videolla, kun minä saan satiaset sillä yhdeltä akalta. Tai minkä vitun kupaa saankaan, mutta mulla taas silloin eppäilys olla, että sillä ollut. Mulla silloin ehkä eppäilys oli, että sillä oli joku, niin minä sitä humalassa naista akko, niin mulla on tuo rilliltä ostettiin ruokkoa, ennen kuin mentiin kapakasta kotiin, niin mulla on kortonkin tuo muovipussi. Grillin muovipussilla ton munna, mutta eihän se pitänyt. En minä sitä muistanut sitä, kun minä olin päässä, niin aamulla ihmetteli, että miten tuo muovipussi on mällissä. Semmoinen repallinen muovipussi on mällin peitossa, niin sitä minä älysin, että mulla on varmaan ollut munassa se. Niin niin vittu. Niin jotkut satiaset, minä en nyt muista, että joku taati siltä tuli nyt kuitenkin niin. Kyllähän se vituutti vähän. Mutta niin kuin on sanonut, niin kauan kuin ei hivi tule, niin ei mitään hätää. Kaikki on hoidettavissa. Että hivi on se pahin, jos se tulisi, niin sitten olisi peli pelattu, mutta muuten kaikki on hoidettavissa näin. Ja linna ei joudu, niin ja linna kun ei joudu ja hivi ei tule, niin kaikki on hyvin. En kun porskuttaa vaan eteenpäin ja näin poispäin. Aika pieniä ne loppus nämä ihmisten murheet on, että lopetellaan taas täältä Potun studiosta näin ihaniin kuviin ja tunnelmiin. Jatkamme ensi videon parissa. Se on ciao!